Sulta. Me voitais hankkia uusi pesukone. Tää. Vastahan me hankittiin kone ja sä ostit satasella niitä virityksiä siihen jousitukseen ja jotain vauhtitarroja. No just sen takia, kato. Nythän se olisi myyntikunnossa. Ja sitä paitsi Rintaliivijoupilla olisi nyt loput tämän vuoden mallit alennushintaan. Plus kaupan päälle saa oikosulkumoottorin poistopumppuun ja vuoden huoltosopimuksen. Kato, hei. Yksikään yhtään mitään pyykin pesemisestä tai pyykinpesukoneista tietävä mies tai nainen ei tyydy kaupan vakiotehoihin pyykinpesukoneissa. Ne on mummoja varten. Ja onhan hyvät pesutehot niinku ihan mukavuusvaruste. Kato, kun pesee tehokkaasti, niin voi sen jälkeen keskittyä muihin hommiin. No mä oon kyllä huomannut sen, että mitä tehokkaampi kone, niin sitä enemmän sä peset pyykkiä. Ja ihan sama, onko edes likasta pyykkiä. Että se aika menee sitten siinä, kun sä oot sen koneen kanssa. Siis herra jestas, eikö sulle merkitse mitään sellainen asia kuin pesunautinto? Siis kuvittelepa tää mielessäsi, kun sulla on se kone siinä. Sä painat sitä nappia ja se kone tottelee. Sä tunnet sen koneen voiman. Se tottelee sun jokaista kosketusta ja hipasua. Se ottaa ne vedet sisään. Se alkaa pyörittää, huljuttaa ja rupee oikein voimalla käsittelemään sitä. Yes! Se voima. Se pesee niin tarkasti. Puhumattakaan siitä uuden pesukoneen tuoksusta. Ai että, siis se on niin ihana. No kyllä se on mun mielestä aika epäeettistä tommonen huvipeseminen. Siis eihän se ole mitenkään ympäristöystävällistä tai energiaa säästävää, saatikka kaikki hiukkaspäästöt, mitä menee viemäriin. Nyt sä oot ymmärtänyt taas ihan väärin. Kato, uudet koneet on isommista tehoistaan huolimatta entistä ympäristöystävällisempiä, koska ne on energiatehokkaampia, niissä on parempi hyötysuhde. Plus onhan niissä nykyään ne hiukkassuodattimet sun muut. Mut sähän poistit sen suodattimen siitä koneesta, jotta saisit enemmän tehoja. Ai sä tiesit. Joo. Ja sit tiedän myös sen, että Juha osti tänään uuden koneen. Että et vaan sen vuoksi olisi nyt hankkimassa itsellekin sitten uutta. Onks Juhalla uusi pyykinpesukone? No on. Katoppas, tuolla se vahaa sitä konetta ja on vahannut sitä koko päivän niin, että varmasti kaikki näkee. No todellakin. Mä lähden käymään Juhalla. Moi moi.